Vesku täällä terve, kauhavalla taas kyytellä. Uusi viikko lähtenyt käyntiin maanantai. Mukava keikka oli tuossa Härmän kylpylän terassilla, oli porukkaa, paikka täynnä ja hyvä meininki oli, kiva oli vetää siinä pari settiä, meni vähän överiksi, vähän pitemmäksikin niin setit mitä oli tarkoitettu. Ja 10 kieppelä lopetin, vaikka olisi nyt varttia yli 9 lopettaa, niin 45 minuuttia tuli vedettyä melkein puoli tuntia ainakin ekstraa. Mutta ei mitään, toivottavasti kaikilla oli kiva ilta ja tuolla laitan videota nyt YouTubeen pitkän videon koosteen, siitä nyt tuloa teille ja TikTokiin ja tonne sorttivideoihin tulee joitakin videoita. Käykää katsomaan sieltä.